Moro! Tänään puhutaan tästä, eli Godoxin SL60W videovalosta. Se on ollut mulla käytössä nyt vähän yli vuoden ajan ja on käyttänyt sitä aika monenlaisessa sisäkuvauksessa, video- ja valokuvien otossa. Tämä on tehokkain valo, mitä mulla on käytössä, jos ei salamoita lasketa mukaan. Ja täytyy sanoa, että aika usein mulla tulee sellainen tilanne vastaan, missä mä koen, että valoteho ei vaan riitä. Eli niin kuin kuvasta näkyy, kuvan hidastuksella 120 freimiä sekunnissa, isoluku on 1600, sulinopeus 250, aukko on 4.0 ja siitä huolimatta valotusmittari ja histogrammi on aika tummassa päässä, eli valoa on niukalti. Seuraavaksi laitetaan tämä päälle ja näytän teille, minkälaista valoa tässä tulee tämän kuvun kanssa, että minkälaista valoa tulee diffuusorin kanssa. Varsinkin diffuusorilla kuvatessa, niin valo kyllä loppuu aika helposti kesken. Monella tapaa tämä on ollut kohtuullisen kiva käyttää. Tässä tulee kaukosäädin mukaan ja pystyy säätämään valoteho 10% 100%. Mutta yksi erityisen häiritsevä piirre tässä on nimittäin virtapiuha. Tämä virtapiuha ei pysy kunnolla kiinni. Se ei mene yhtään tuonne syvemmälle kuin mitä se nyt on. Ja saa aika huonon kosketuksen, eli tosiaan välillä tuntuu, että ei saa valoa päälle ja väliin saattaa hyvinkin herkästi sitten lähteä valot tai virrat pois päältä. Kaiken kaikkiaan muutoin, eli jos ei ota valotehoja huomioon ja sitten tätä virtajohdon käyttäytymistä, niin on ollut ihan tyytyväinen valoon, mutta täytyy sanoa, että todennäköisesti seuraava videovalo, minkä hankin, niin ei ole Godoxi ja tuun todennäköisesti hankkimaan aika paljon tehokkaamman videovalon. Mitään muuta huonoa mulla ei ole Godoxista sanottavaa. Mulla on käytössä esimerkiksi Godoxin salamoita, niin kuin tämä AD200 Pro, Godoxin TT685. Salamoita ohjaan tällä Godoxin X2T.